33-vuotias parturikampaaja ja lävistäjä. Tää on mun oma liike. 20-vuotiaana mä päätin, että mä tuun olemaan jossakin vaiheessa kaulasta varpaisiin asti tänne. Ehkä ensimmäinen reaktio kaikilla ihmisillä musta on se, että ennen kuin ne niinku puhuu munkaan, niin ne ehkä luulee, että mä oon jotenkin tiiäks, rikollinen. Tai silleen, vaikka sit kun ne puhuu munkaan, ne on silleen, että kiltei ihminen maailmassa. Jotkut tatskat on semmosia niinku muistoja mun elämästä, mitkä mä oon niinku tavallaan halunnut niinku tallentaa mun kehoon. Vähän niinku, tiiäks, toiset ottaa valokuvia, mä otan niinku tatuoinnin silleen, että se muistuttaa mua siitä hetkestä tai jostain hetkestä, matkasta tai jopa ihan siis jostain ihmisestä. Mun suosikki tatuointi. No jos nyt ihan siis heti äkkiseltään pitäisi joku sanoa, niin siis tää kämmenselkä. Tää on ehkä semmonen, että se on mun mielestä niin hieno, että siis siihen ei vaan kyllästy. Ja onneksi se on niin hieno, koska se on niin näkyvällä paikalla. Mutta tää on ehkä se mun lempparein, mikä jos pitäisi nyt äkkiä vaan sanoa joku. Joku sanoi kerran mulle silleen, että no hei Eve, jos sä oot tehnyt itsestäsi ton näköisen, niin eikö sä silloin halunnut huomioa? No en todellakaan. Mä oon tehnyt tää itteni takia, koska mä tykkään näyttää tältä. En sen takia, että mua katsottais tai sais huomioon tai mitään semmoista, että ei todellakaan mitään semmoista. Mut se on niinku aina poikkeuksetta, niin sä et voi niinku käydä silleen näkymättömänä hoitaan jotain uimahallihommaa tai tämmöstä. Et niinku puku, tavallaan yleiset pukuhuoneet ja suihkut on semmonen, että mä en oikein fiilaa. Tää jotenkin mulle jäi kyllä mieleen, että siitä käveli semmonen vanha papparainen ohi. Ihan siis käytävältä käveli ohi. Niin se yhtäkkiä tarras mua vaan käestä kiinni ja oli silleen, että vittu sä oot rumman näköinen. Ja mä olin ihan silleen, että mä katsoin sitä pappaa, se jatko vaan matkaa. Ja mä olin silleen, että kiitti palautteesta niinku. Et miksi sä teet noin niinku? Siis se oli ihan käsittämätön jotenkin silleen niinku, et mitä hän siitä sai. Mua ärsyttää se, että vielä tänäkin päivänä, kun suurin osa suomalaisista on tatuoitu tai niillä on muutamia tatuointeja, siis voi sanoa enemmän, että on ihmisiä, joilla on tatuointeja kuin kellä ei ole. Niin mun mielestä se on perseestä, että esimerkiksi joskus kuulin tämmösen, että yhtä sairaanhoitajaa, joka oli helvetin hyvä työssään, ei vakinaistettu, koska hänellä oli kädet tatuoitu. Mä oon silloin joskus ihannoinut tatuoituja ihmisiä. Mun mielestä ne on hyvännäköisiä, kuumia, seksikkäitä, oli ne naisia tai miehiä, niin tatskat vaan on niinku näin. Ja sit jotenkin kun päätti itse, että mä haluun niinku näyttää tolta. Minä olen Siiri. Minä tulen Torniosta tänne Helsinkiin juuri tänä vuonna muutin. Olen valmistunut mediasisällön suunnittelijaksi 2021 ja aika lailla heti sain töitä tuolta Pani J. Oy:ltä edit-assistenttina. Oli 2016, silloin kun minä asuin vielä Torniossa, niin piti käydä semmoinen 8 tuntia junalla, että pääsi tänne ja sitten kävi hakkeen ne ensimmäiset tatuoinnit. Minä otin 2. Niin oli tämä ja tämä. Tatuointien tarinat ihastuttaa minua. Mie tykkään itse, että on muoto kaikessa. Mie, kun mie piirrän tai animoin tai suunnittelen hahmoja, niin mie lähden aina siitä muodosta. Että jos on selkeä muoto ja semmonen, niin sitä on miellyttävä piirtää. Ja se, miten valo osuu siihen, niin kuin vähän yrittää miettiä sitä, miten se siinä tilassa on. Niin
Minusta on niin hauska, että minä rikon omaa muotoani näillä tatuoinneilla. Että kun kuitenkin pidän siitä, että on sen semmonen käsi on tässä, niin sen tietää, miten se tuolla menee ja miten se täällä menee, niin sitten, että sitä vähän niin kuin hajottaa. Välillä kun dissosioin, niin sitten on silleen hauska ajatella, että ihmiset ei aina näe minua, niin sitten minä vähän niin kuin hajotan sitä minun olemassaoloa. En kadu mitään tatuointeihin liittyvää, mitä minun iholla on. Rakastan kaikkia minun tatuointeja, koska olen innostunut kaikesta visuaalisesta jutusta, mediasta, niin sitten just kun hakeutui sinne, niin sitten siellä on yleensä samanmielistä porukkaa vastaanottamassa tätä. Harmittaa, että ihmisillä on niin paljon ennakkoluuloja tatuointeihin liittyen. Ihmisillä on oikeus tuoda itseään esille erillä tavoilla, ja minusta tatuointi on yksi niistä oikeuksista, johon keneltäkään muulla ei ole periaatteessa nokan koputtamista. Paitsi jos se sortaa muita ihmisiä. Mä olen Eero, 31 vuotta, asun Helsingissä, entinen lahtelainen. Ja työskentelen rakennusalalla mittaamassa. Löytyy lävistyksiä, sitten on jonkun verran tatuointeja ja sen lisäksi on kielehalkaisu. Implantteja löytyy ja sitten on arpitatuointeja. Lempimuokkaus on kielehalkaisu, koska sen kanssa ei vaan koskaan tuttu lisää, kun sillä voi leikkiä. Ja no, kielehalkaisun jälkeen periaatteessa joutuu opettelemaan S ja R äänteen uudestaan. Että siinä kuitenkin tavallaan kieli muuttuu niin paljon, että se vaikuttaa jonkun verran puhumiseen alkuun. Mentiin pari kesää sitten mökkireissulla palatessa mökiltä niin tuollaisen pienen kylän S-kauppaan. Ja siellä sitten pysähtyi niin kuin liikenne kokonaan. Että kesäaikaan tultiin kaverin kanssa hiattomissa paidoissa. Ja jo pitkät hiukset oli ilmeisesti liikaa melkein joillekin. Ja siellä sitten supisivat paikalliset hyllyjen välissä ja kauhistelivat. Se tuntui niin koomiselta se tilanne jo siinä vaiheessa, että onko tämä totta. Helsingissä liikkuessani ei kukaan katso edes kahta kertaa. Sanotaan nyt vaikka, että jos on baarissa, joku tulee niin kuin ihan välttämättä istumaan viereen ja haluaa, hei mitä sulla on tossa ja entä tässä ja entä tuolla. Ja seuraavaksi todennäköisesti mennään sinne. Mä olen ajatellut ottaa tällaisen tatuoinnin ja sitten välttämättä, jos nyt on parempaa tekemistä, vaikka haluaa olla kavereiden kanssa, niin sitten koittaa olla keskittymättä siihen, että joku hirveän innoissaan höpisee vieressä. Kyllä multa ainakin useimmiten saa tulla ihan vapaasti kyllä kysymään. Olen mä kyllä sellainen, että jos mä näen tuolla jollain vaikka jonkun sellaisen modin, mitä ei ole itsellä, niin kyllä mä menen kysymään, mikä juttu. Ja tavallaan samanlainen mä olen sitten itse, kun mä näen jotain sellaista, mitä ei ole itsellä. Nyt oli hyvä.